Niin, yritetäänpä uudestaan. Alkuun käydään läpi lyhyt kertaus ensi viikon tapahtumasta ja sen perään käydään läpi toi Visit Connect mobiilisovellus ja sitten lopuksi vielä keskustellaan pieni pätkä Smart Badge-lukijasta ja älyrintakorteista. Ja esitys nyt on. Yritän teknisiä haasteita täällä ratkaista, eli presentaatio ei lähde toimimaan millään. Kokeillaan, jos ei laiteta esitysmoodiin, jos vaikka sitä kautta sitten näkisitte ja toimisi vähän paremmin tämä esitys ja valitettavasti tarkoittaa, että teksti on vähän pienempää. Mikäli teillä syntyy kysymyksiä tässä koulutuksen aikana, niin pyydän, että laitatte chattiin kysymykset. Siellä suomeksi kysymyksiin vastaa Pia ja Toni ja Kerttu, mutta myös voi laittaa englanniksi kysymyksiä. Meillä Jaakob on mukana ja Jaakob on erityisen osaava näissä asioissa, eli hän on meidän älyteknologian erityisasiantuntija. Sitten mennään eteenpäin. Toimiiko nyt? No sitten voidaan vaikka hiirellä mennä, jollei muuten. No niin. Eli ihan yleisesti ensi viikon tapahtumasta muistuttaisin muutamasta asiasta. Eli rakennusaika on tiistaina kello 7-22 ja sisään pääsee rakennusovesta E3. Tästä voi ajaa myös sisään rekalla. Eli se toimii myös autolle se ovi. Näyttelyasettajien aukioloajat tapahtuman aikana on keskiviikkona 6:30 ja torstaina 7:30. Meillä on ruokapankki tulossa hakemaan ylijäänyttä kuivaa elintarviketta hyväntekeväisyyteen. Lahjoittaa voi rikkoutumattomia pakkauksia. Valitettavasti meillä ei ole kylmäsäilytystiloja Tampereen messukeskuksessa ja tästä syystä me ei pystytä kylmäsäilytettäviä tuotteita lahjoittamaan. Muistuttaisin vielä päivittämään EasyFairsin ennen tapahtumaa. Sieltä menee kuitenkin kaikki tiedot tapahtumakävijöille meidän älyteknologian avulla. Ja purkuaika tosiaan torstaina 4:30–5:00. Tapahtuma on auki keskiviikkona 10:00–5:00 ja torstaina 10:00–4:00. Sitten muistutus siitä, että kaikki tapahtumatyöntekijät tulee rekisteröidä ennen tapahtuman alkua. Ja rekisteröinti tapahtuu My EasyFair-palvelun kautta. Kun työntekijät on rekisteröity ennakkoon tapahtuman työntekijöiksi, he pääsevät tosi paljon nopeammin ja vaivattomammin sisään tapahtumaan. Me ei tehdä minkäänlaisia poikkeuksia ovilla, sisään ei pääse ilman näyttelyasettajakorttia. Eli jos rekisteröinti ei ole tehty etukäteen, niin se tulee tehdä ovella ja se on kännykällä vaikeampaa kuin läppärillä, joten suositellaan tosiaan, että se tehdään hyvissä ajoin valmiiksi. Näyttelyasettajan rekisteröinnissä on myös se etu, että sitä kautta työntekijät saa käyttöoikeuden Visit Connect-palveluun. Eli jos työntekijä on rekisteröity esimerkiksi tapahtumakävijäksi, niin he ei pysty käyttämään Visit Connectia, eikä myöskään pääse sisään rakennusovien kautta tapahtuman aukioloajan ulkopuolella. Osastorakentajat tulee myös rekisteröidä, mutta se tapahtuu ovella ja meillä on ovella QR-koodi, jossa on hyvin lyhyt kaavake, joka tulee täyttää. Eli heitä ei tarvitse rekisteröidä etukäteen. Näyttelyasettaja ei kuitenkaan missään nimessä pidä käyttää tätä rekisteröintiä ovella, koska näillä rakentajakulkuluvilla ei pääse tapahtumaan sisään tapahtuman aikana ja myöskään ei saa Visit Connect-palvelun käyttöoikeutta. Sitten itse asiaan, eli näihin meidän älyteknologiasovelluksiin, ja ensimmäisenä käydään läpi Visit Connectia, ja Visit Connect on mobiilisovellus, jolla voi kerätä liidejä, ja älylaitteella tässä tarkoitetaan kännykkää tai pädiä.
Visit Connect kuuluu tapahtumapakettiin siinä tapauksessa, jos teidän yrityksellä on EasyGo Leads, EasyGo Plus tai EasyGo Premium markkinointipaketti. Ja tämän palvelun avulla teidän on helppo kerätä liidejä. Skannaatte palvelulla rintakortit, joissa on QR-koodi, ja siihen pystyy helposti tekemään muistiinpanoja keskusteluista, mitä te olette käynyt tapahtumakävijöiden kanssa. Ja ohjeita Visit Connectin käytöstä löytyy My Easyfairs-sivustolta. Katso dokumentit kohdasta. Teillä kaikilla ei välttämättä ole My Easyfairsiin pääsyä, mutta teidän yrityksessä vähintään yhdellä henkilöllä on. Todennäköisesti se, joka on rekisteröinyt teidät tapahtumatyöntekijäksi, on se, jolta löytyy pääsy myös My Easyfairsiin. Eli jos kaipaatte lisää apuja ja teillä ei ole pääsyä My Easyfairsiin, niin kysykää kollegalta ohjeita. Sitten Visit Connect-lisensseistä. Meillä on tätä nykyään rajattomaton määrä lisenssejä osastoilla, eli jokaisella rekisteröityneellä työntekijällä on käyttöoikeus Visit Connect-palveluun, ja heille lähetetään henkilökohtainen linkki, jota kautta he pääsee sisään Visit Connect-palveluun, ja se linkki tulee rekisteröitymisen yhteydessä lähetetyssä vahvistussähköpostissa. Tässä kohtaa on hyvä huomata, että Visit Connect-palvelun linkki tulee ainoastaan avata sillä laitteella, millä olette ajatelleet sitä käyttää. Ja erityisen tarkkana pitää olla sitä, että se avataan mobiililaitteella, eli läppärillä tämä sovellus ei toimi. Hyvä huomata, että Visit Connect on verkkosovellus, eli selainpohjainen sovellus. App Storesta ja Google Play Storesta löytyy samanniminen sovellus. Älkää missään nimessä ladatko sitä, se ei meidän tapahtumassa tule auttamaan teitä ollenkaan. Ja tosiaan muistakaa rekisteröidä kaikki tapahtumatyöntekijät ennen ensimmäistä tapahtumapäivää. Mikäli heitä ei ole rekisteröity, heillä ei ole käyttöoikeutta Visit Connect-sovellukseen. Sitten Visit Connectista tulee lähtemään kaikille tapahtumatyöntekijöille muistutussähköposti vielä tiistaina 23. päivä. Ja sieltä tulee löytymään jokaisen henkilökohtainen Visit Connect-linkki. Eli jos teidän rekisteröitymissähköposti on kadonnut sähköpostitulvaan, niin ei hätää, se tulee uudestaan vielä just ennen tapahtumaan. Ja kun olette saaneet koodin, se tulee lisätä, eli klikkaatte linkkiä, mikä on siinä sähköpostissa, ja valitsette sieltä, että haluatteko kirjautumiskoodin sähköpostilla vai tekstiviestillä. Ja kun olette saanut koodin, te lisäätte sen verkkosovellukseen ja hyväksytte ehdot. Hyvä huomata on, että mikäli olette käyttäneet verkkosovellusta aikaisemmin, esimerkiksi meidän Helsingin tapahtumassa, niin sovellus ei välttämättä pyydä koodipohjaista vahvistautumista. Ja Visit Connect-sovellukselle täytyy antaa käyttöoikeus kameraan, ja sovellus kannattaa kirjamerkitä mobiililaitteen aloitussivulle. Näin te löydätte sen tapahtumassa helposti ja nopeasti, kun sitä tarvitaan. Ja Visit Connect-sovelluksen alalaidassa on pieni ikoni, joka muistuttaa QR-koodia. Tätä kun klikkaa, voi aloittaa liidien keräämisen. Sitten hyvä huomata on se, että työntekijät, joille on annettu admin-oikeudet Visit Connect-sovellukseen, voi lisätä sovellukseen valmiita vastausvaihtoehtoja, jotka helpottaa liidien keräämistä ja kvalifioimista. Ja kysymykset on tietysti pitkälti pohjautuu teidän omiin tarpeisiin, mitä te haluatte tietää tapahtumakävijöistä, mutta sinne voi esimerkiksi asettaa kysymykseen, mistä tuotteesta tai palvelusta asiakas on ollut kiinnostunut, mitä on sovittu jatkosta, esimerkiksi onko sovittu joku messutarjoushinta tai jotain muuta siihen suuntaan. Voi olla tarkennusta, että missä päin Suomea yritys sijaitsee, mikä ikinä palvelee teidän yritystä parhaiten, eli pohjautuu vahvasti siihen, mitkä on teidän tapahtuman tavoitteet. Sitten vähän kuvakaappauksina, miltä se sitten näyttää, jotta kun pääsette sovellukseen, niin se ei olisi täysin hepreaa. Eli tuossa vasemmalla näette meidän rekisteröitymissähköpostin, joka on tullut teille kaikille, ja siellä on oranssilla linkkisi teksti.
sitä kun klikkaatte, niin ohjaudutte Visit Connect-verkkosovellukseen, ja ensimmäisenä sieltä tulee tämä tekstiviesti- tai sähköpostivahvistuskoodiruutu, josta valitsette mieluisen vaihtoehdon, ja kun olette saanut koodin, niin sieltä lisäätte sen avoimeen tekstikenttään ja klikkaatte login, ja sen jälkeen sieltä aukeaa käyttöehdot, ja ne pitää hyväksyä, jotta pääsee sisään. Ja iPhoneilla tästä eteenpäin prosessi näyttää tältä, eli siellä pitää klikata Add to Home Screen, ja sitten tuolla on tuo ylöspäin osoittava nuoli seuraavalla screenillä, ja sitä klikataan, sitten lisätään kotivalikkoon, ja se avaa ruudun, jossa lukee lisää kotivalikkoja, ja klikataan lisää, ja tämän jälkeen se löytyy teidän puhelimen kotivalikosta. Ja Androidilla vastaava, hieman erinäköinen, eli sieltä lisää kirjanmerkkeihin, sen jälkeen lisää alkunäyttöön, taas klikataan lisää, ja siinä vaiheessa teillä on se aloitusnäytöllä se sovelluslinkki. Sitten kun olette saaneet asennettua Visit Connect-palvelun teidän aloitusnäytölle, niin sovellus on käytettävissä. Kun haluatte alkaa skannaamaan tapahtumakävijöitä, niin klikkaatte tosiaan tuota hieman QR-koodia muistuttavaa sinistä palluraa tuossa näytön alalaidassa. Hyväksytte tosiaan tässä vaiheessa viimeistään sen kameran käytön, jos ei sitä ole vielä tehty. Ja skannaatte niin, että tapahtumakävijän rintakortissa oleva QR-koodi osuu siihen kameran ruutuun. Ja kun skannaus on onnistunut, niin te voitte vastata ennalta asetettuihin kysymyksiin, te voitte lisätä muistiinpanoja, sinne voi jättää ääniviestejä tai myöskin kuvia. Eli pystyy tekemään aika laajatkin muistiinpanot siitä keskustelusta, mitä te olette käynyt asiakkaan kanssa. Ja mikäli teillä tulee tapahtuman aikana ongelmia Visit Connect-sovelluksen kanssa, EasyFairsin henkilökuntaa löytyy hallista paljon ja suurin osa pystyy yksinkertaisissa kysymyksissä auttamaan, mutta meiltä löytyy myös Visit Connect Helpdesk, josta löytyy apua niin suomeksi, englanniksi kuin ruotsiksi tarvittaessa. Ja Visit Connect Helpdesk on hallin sisäänkäynnin viereisellä käytävällä ja lähellä pohjoista sisäänkäyntiä. Eli halliin on kaksi ovea sisään, niin tämä Helpdesk sijaitsee sen oven ulkopuolella, jonka vieressä on pohjoinen sisäänkäynti. Tämä on selkeämpi ymmärtää sitten, kun olette paikan päällä. Tapahtuman jälkeen voitte ladata liidit Visit Connect-portaalista, jonne pääsee My EasyFairsin palvelun kautta. Välilehdeltä luo johtolankoja. Ja sitten meillä on toinen teknologia, joka on nimeltään Smart Badge-teknologia, ja käydään vähän sitä läpi seuraavaksi. Ja aloitetaan siitä, että teidän osastolle jaetaan yksi tai useampi lukija, riippuen osastopaketista. Ja lukija on linkitetty niihin tietoihin, mitä te olette lisännyt My EasyFairs-portaaliin. Ja me tullaan jakamaan lukijat tiistaina noin kello 8 aikaa. Ja niissä lukijoissa tulee olemaan tällainen kuvanmukainen oranssi kyltti. Älkää koskaan poistako itse sitä kylttiä. Meidän henkilökunta poistaa kyltin aamulla, kun he on tulleet juttelemaan teidän kanssa siitä lukijasta ja myöskin varmentaneet, että se lukija toimii. Tämä on meidän henkilökunnalle merkki siitä, että sitä lukijaa ei ole vielä aamulla testattu. Samalla saatte sitten myöskin mahdollisuuden kysyä ja testata itsekin, miten se toimii se lukija, se on hyvä hetki keskittyä vähän enemmän lukijan toimintoihin siinä keskiviikkoaamuna. No miten lukija sitten toimii? Eli tapahtumakävijöillä on rintakortit, joissa on aiemmin mainitun QR-koodin lisäksi mikrosiru sisällä, ja se mikrosiru sijaitsee ton nimikyltin logon alla, eli mikäli jostain syystä lukija ei
piippaa, kun kävijä koskettaa lukijaa, niin katsokaa, että se on se logo, joka koskettaa sitä lukijaa, niin silloin siru on lukijaa vasten. Kun hän koskettaa sitä teidän lukijaa rintakortillaan, niin siinä tapahtuu kahdensuuntainen tiedonvälitys. Te saatte tapahtumakävijän yhteystiedot, ne mitkä hän on meille rekisteröitymisen yhteydessä antanut. Ja lukija saa teidän yhteystiedot, mutta myös kaiken sen tiedon, mitä te olette ladanneet My EasyFairs-palveluun. Eli käytännössä tämä teknologia mahdollistaa paperittoman tuotekuvaston ja paperittomat käyntikortit. Muistakaa kuitenkin aina, että tiedonvaihto on tapahtumakävijän ehdoilla, eli ketään ei saa pakottaa koskettamaan sitä lukijaa tietenkään. Ja tästä on tullut aikaisempina vuosina kysymyksiä, kun näitä liidejä sitten löytyy teidän My EasyFairs-palvelusta, niin kaikki liidit on teidän vapaassa käytössä, eli GDPR-sääntöjen mukaan te saatte listata heidät esimerkiksi teidän uutiskirjeen listoille ja olla heihin yhteydessä vapaasti valitsemallanne tavalla tapahtuman jälkeen. Ja muistakaa asettaa lukija näkyvälle paikalle ja hyvälle korkeudelle teidän osastolla, eli huomioikaa se, että tapahtumakävijöillä on rintakortti, joka roikkuu kaulanauhassa, eli siihen pitäisi hyvin ja helposti ylettää koskettamaan sillä rintakortilla. Ja tapahtuman jälkeen näyttävästä, joilla on EasyGo Leads, EasyGo Plus tai EasyGo Premium, voi ladata yhteystiedot skannatuista tapahtumakävijöistä My EasyFairs-palvelusta kohdasta seuraa tuloksia. Ja mitäs sitten vielä oli? Ja muistakaa myös, että tuo Smart Badge-lukija pitää tapahtuman jälkeen palauttaa. Toki me tulemme niitä keräilemään siinä torstain tapahtumapäivän loppupuolella, mutta niitä liidejä ei saa, jos lukija ei ole palautettu meille. Sitten muutama sana, miksi on 2 eri skannaustapaa. Näissähän on jonkun verran eroavaisuuksia. Eli Visit Connect on yksisuuntainen, eli tieto ei siirry millään tavalla tapahtumakävijälle. Se on sovellus, jonka avulla te pystytte tekemään itsellenne muistiinpanoja. Eli siinä on mahdollisuus laajempaan tiedon keräämiseen tapahtumakävijästä kuin mitä Smart Badge-lukijassa on. Smart Badge-lukija puolestaan on kaksipuoleinen tai kaksisuuntainen järjestelmä, joka myöskin välittää tietoja tapahtumakävijöille. Smart Badge-lukija saattaa kerätä teille sellaisia liidejä, joiden kanssa te ette ole jutelleet, eli tapahtumakävijä, joka on kiireinen, saattaa koskettaa teidän lukijaa ilman, että on keskustellut teidän kanssaan, jättää teille sitä mukaan viestin, että olen kiinnostunut teidän tuotteista. Tai jos te olette tosi kiireisiä ja juttelette jonkun kanssa ja hän ei pääse teidän kanssa juttelemaan, niin tämä on myös tapa jättää se käyntikortti ja osoitus kiinnostuksesta teitä kohtaan. Kun käytätte Visit Connect-sovellusta, niin suosittelen tässäkin tapauksessa pyytämään tapahtumakävijää koskettamaan Smart Badge-lukijaa siitä syystä, että silloin tapahtumakävijä tosiaan saa myös teidän tiedot ja kaikki My EasyFairsissä olevat tiedot. Tässä kohtaa voimme ottaa kysymyksiä myös äänen kanssa. Eli jos nyt on syntynyt kysymyksiä, joihin ette ole saanut vastausta tai haluatte jutella kysymyksistä, niin mikrofonin saa laittaa päälle ja esittää kysymyksiä. Chattiin saa jatkaa kysymyksien laittamista. Me odotetaan siihen saakka, että kaikki kysyjät on saaneet vastauksensa tässä linjoilla. Ja sitten jos jälkeenpäin syntyy kysymyksiä, niin niitä voi lähettää sähköpostiosoitteeseen ffcr@easyfairs.com. Me tullaan myös jakamaan tämä presentaatio kaikille yrityksille ja tämä koulutus on videoitu ja se videolinkki tulee myöskin kaikille käyttöön tapahtuman tai koulutuksen jälkeen. Iida, saako tämän presentaation tähän chattiin lisättyä?
Osaatko sinä, Pia, vastata siihen? Vastasin jo, että en valitettavasti pääse lisäämään. Yritin, mutta ei onnistu jostain syystä. Mä en saa sitä tähän Joo. chattiin liitettyä, että voidaan lähettää kyllä jälkikäteen sitten. Joo, mä aika pian tämän koulutuksen jälkeen niin lisään sen videon sinne tuonne YouTubeen ja lähetän linkin siihen videoon ja myöskin sitten presentaation PDF-muodossa kaikille, jotka nyt oli tässä mukana ja niillekin, jotka eivät päässeet mukaan. Sitten täällä on kysymys, mistä pääsee asettamaan noita valmiita kysymyksiä Visit Connectiin? He, joilla on admin-oikeudet, pystyy sen tekemään sovelluksella ymmärtääkseni. Avaan itse tässä sovellusta samalla ja tarkistan. Niin ja yllättäen me EasyFacella itse harvemmin käytetään tätä, mutta kyllä. Eli siinä QR-koodin näköisen sinisen palluran oikealla puolella on 3 pistettä, jossa lukee More. Sitä kun klikkaa, niin sieltä tulee aukea valikko, josta löytyy Questions. Ja sieltä sitten löytyy sellainen kohta, missä on plussa ja Add. Niin sitä kun klikkaa, niin pääsee lisäämään kysymyksiä. Onko muita kysymyksiä vielä? Mä voisin esittää jatkokysymyksen, koska tämä oli kysymykseni. Eli oliko se niin sitten, että nämä kysymykset on vain itseä varten? Ei, ne tulee kaikille. Ne tulee kaikille, jotka käyttää teidän osastolla Visit Connect-sovellusta. Eli teidän työntekijöille tulee ne kysymykset. Toki te ette pysty laittamaan niitä pakollisiksi. Eli ne pystyy ohittamaan, jos on kiiretilanne tai jostain syystä tarvitsee ohittaa, niin ne pystyy ohittamaan. Okei, selvä. Mutta eli ne ei kuitenkaan asiakkaalle ei mene millään tavalla näkyviin? Ei, Visit Connectista ei mene asiakkaalle päin mitään. Se on siis täysin yksisuuntainen järjestelmä, eli se kerää tietoa pelkästään teille. Yes, kiitos. Ja tämä olisi syy, miksi suositellaan myös sitä Smart Badgin käyttämistä, vaikka käyttäisitte Visit Connectia, koska silloin tosiaan se tieto kulkee 2 suuntaan. Ja Sanna Uusi-Grabolla taitaa olla seuraavaksi kysymys. Joo, niin noista kysymyksistä, kun mä yritin käydä niitä sinne laittamassa muutama päivä sitten, niin se ilmoitti mulle, että se ei ole mahdollista ennen kuin 23.1. Okei, nyt meidän täytyy kysyä tuolta. Jakob, are you online? Yes, I'm online. There is a question from Sanna. She tried to put the questions in Visit Connect this week, and it gave an answer that you can't put the questions before the 23rd of January. Is this true? No. I have Camilla here as well, the Visit Connect expert. Yeah. And you can continue. I'm sorry. No problem. No, that's not correct. You can start preparing the questions anytime you log into the Visit Connect portal. So, but is it from? You have to do it from the portal beforehand, and then on the 23rd you can add it from the mobile device, or is there a difference? Because no. Okay. You should not use the app on any mobile device. It's a web application, and it works exactly the same using a computer or a phone when you have the admin permission in the Visit Connect portal. Then why is it that Sanna has gotten this message that she can't add the questions before the 23rd? Well, I can't answer that straight off. It's not something that ever happened before. So we would have to get the name of the company and the personal information, and we will look into it to see if there's any kind of problem. If I remember correctly, the message was that the questions should have been placed 2 weeks prior to the event. No. That's what it said. So that's why, yeah. Okay. That's not anything that we do have in the system. But on the other hand, there is a 2-week limit on actually assigning and reassigning readers to different content. That's the only deadline there is in my EasyFairs and Visit Connect. That's the only deadline, and it is 2 weeks.
Okay, maybe I am mixing things now. Sorry. I think so. Ymmärsitkö Sanna vastauksen täysin? Joo, kyllä, ja olen It's a varmaan ihan lot of itse sekoittanut. information and a lot of technology, and it's understandable. So no hard feelings at all. Okay, great, thank you. Okei, Sanna, jos se on se ongelmia kuitenkin vielä sen Visit Connectin kanssa, niin laita meille sähköpostia, niin tarkistetaan, mistä on kyse. Ja tosiaan sitten myös paikan päältä löytyy, tosiaan Jakob on mukana ja sitten Toni siellä suomenkielisenä asiantuntijana. Joo, hyvä. Onko vielä muita kysymyksiä? Ei, siinä tapauksessa mä lopetan nyt jakamisen. Me jätetään tuo chatti vielä hetkeksi aikaa auki. Tuolla oli kysymys vielä tuosta Kerro. rakennusluvista kasauspäivänä. Tarvitseeko erillisen rakennusluvan kasauspäivänä? Oli kysymys vielä. Kyllä, siis kaikki rakentajat rekisteröidään ovella, mutta siellä on QR-koodi, joka skannataan kännykällä ja se on hyvin nopea kaavake täyttää. Sinne kysytään käytännössä yhteystiedot ja nimi ja sitä kautta pystytään sitten kaikille rakentajille tulostamaan kulkuluvat. Mutta myös näyttelijäasettajakortilla pääsee mun mielestä. Joo, toki, silloin. kyllä pääsee. Joo, kyllä. Ja. Mutta ei ole chattiin tullut enempää kysymyksiä. Niitä voi laittaa myös tuonne meidän tiimin sähköpostiin ffcr@easyfairs.com, jos tulee vielä tässä jotain. Mutta tämä tosiaan tallennettiin, niin tämänkin sitten pystyy katsomaan myöhemmin uudelleen. Ja voidaan myös antaa tämä presentaatio. Eikö vain, Iida? Kyllä, se tulee mukana siinä sähköpostissa sitten, kun saamme tallenteen YouTubeen laitettua ja lähetettyä sähköpostin kaikille. Hyvä juttu. Ilmeisesti täällä on aika hiljasta, ei tule lisää kysymyksiä, niin ehkä kaikilla on aika kiireistä, niin päästetäänkö ihmiset? Joo, me jäädään vielä linjoille hengailemaan, että jos jollain tulee vielä kysymyksiä, niin saa vielä kysyä, mutta meidän puolesta kiitos ja nähdään ensi viikolla. Kiitos. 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 Kiitos.